Joo, hyvät kansanedustajat ja kuulijat. Mä oon Jussi Hirvonen ja Suomen lämpöpumppuyhdistyksestä. Otsake on ei ole ihan mun keksimä, mutta oli pari päivää sitten tuossa tilaisuudessa, niin sopii mun mielestä hyvin, että fossiilimöhkäleistä eroon lämpöpumpuilla. Raimo Lovia esittikin ton käyrän tuossa, joka on tietysti tärkein. Me lähestytään 1 000 000 lämpöpumppua. Siellä on nyt 4 miljardia lämpöpumppuinvestointia, pääasiassa kuluttajien tekemiä. Jos niin kuin kiinnostaa tietää, mitä se on 2030, joka on niin kuin se kiinnostava luku mullekin vaan, niin me ollaan 1,7 miljoonassa pumpussa ja investoinnit noin 12 miljardia. Ja toi painavampi pää sieltä sitten rupeaa isompi pumppupää kasvamaan. Lämpöpumput on ollut tämmöinen huima menestystarina. Me ollaan tällä hetkellä 15% Suomen lämmön tuotannosta, 10 terawattituntia, ei enää mitään harrastelua. Ja se on uusiutuvan energian käyttöä ja hukkalämpöjen käyttöä pääasiassa. Tärkeintä on, että lämpöpumppu on teknologia lämmön ja sähkön välillä, eli me tarjotaan mahtavat vaihtoehdot kysyntäjoustoon ja lämmön varastointiratkaisuihin. Muistaen, että ollaan hyvin kotimaista, 70% vähintään projektissa liittyen työllistetään paljon pienyritysvetosta. Potentiaalia on todella niin kuin paljon. Öljylämmitys pitäisi nyt Suomessakin saada mahdollisimman nopeasti pois. Siellä on 4 terawattituntia. Kerrostalojen poistoilma on yhtä iso. Sitten siellä on ihan tietysti kaukolämmön korvaaminen ja tuottaminen, teollisuus mukana. Tätä kysymystä voi aina miettiä, ajako toi dumpperi tuonne Helsingin voimalaitokselle, vaan laittaa tuommoinen yksi poistoilmalämpöpumppu katolle, ja sama vaikutus hiilidioksidipäästöjen kannalta. Ainoa ongelma on, että liiketoiminta on niin kuin ristikkäistä, että toinen haluaa myydä kilowattitunti ja toinen haluaa säästää. Eli nämä liiketoimintamallit pitää saada yhtymään, että investoinnit lähtee myös energiayhtiö päässä liikkeelle. Energiayhtiölle pitää saada intressi säästää energiaa. Miten se tapahtuu, niin sitä voi miettiä. Käyrät saadaan jyrkemmäksi ja kuluttajat näitä investoi pääasiassa, tai kuka tahansa investoi fossiilisen energialla, pitää saada lisää verotusta. Siis se täytyy niin kuin yksinkertaisesti hyväksyä. Sosiaaliset ratkaisut pitää tehdä tuilla. Ranskan malli on tällä hetkellä hyvä. Kotitalousvähennys on erittäin tehokas, se voitaisiin olla ihan niin kuin tulevaisuudessa kohdentaa uusiutuvaa energiaa omaan tuotantoon. Muista, että se oma tuotanto on myös lämmön tuotanto, ei pelkkä sähkön tuotanto. Sitten on nämä liiketoimintamallien kehittämiset ja sitten on nämä lupa-asiat. Siellä on ihan naurettavuuksia vielä kuntatasolla, niin kuin tämmöisissä porareikaluvissa ja tämän tyyppisissä asioissa, että ne nyt pitää saada oikaistua, että sieltä ne kunnan niin kuin virkamiehet saadaan toimimaan edes ympäristöministeriön ohjeistuksen mukaisesti. Tässä on uutispoimintoja ja vähän keskusteluaiheita, joita voi sitten miettiä myöhemmin. Mutta kiitoksia puheenvuorosta.